erämaa. Sillä paimen on kuin kotona, vaikeaa asustaa. Siellä oudon on ja kulkea, ani harva sinne kulkijoista yksin uskaltaa. Rikkautta sieltä ei saanut rauhan tavoittaa, vaan se on veikkojen. Korppi soittaa kuolin kellot heikkojen. Mikä on poron osa yhdentyvässä Euroopassa? No minä uskon, että jos se oikein markkinoija, niin sillähän on, se on semmoinen eksoottinen tuote, niin sehän on hyvä tuolla Keski-Euroopassa. Toisaalta tämä on aika eksoottinen elämäntapa, tämä poron hoitaminen ja tarhaaminen. Eikö ole pelättävissä, että tulee saksalaiset tänne poromiehiksi? Ei, no meidän pitää huoli siitä, että ne ei pääse tänne. Ja pystytään itse täällä huolehtimaan sitä poronhoidosta. Ja jos pääsevät, niin eivät ole kauan ainakaan hengissä. No ei ne varmaan niin hyvin pärjää kuin me. Tulppioon nurkille, sinne luuvilla keuksille. Jäässä jo peukaloon, mutta eipä päätä palele. Siellä sattuu, että ahma yöllä takkaalle suttaa. Joku aamu hämärissä teskoo pelti pailakkaa. Vaiti on erämaa, tuiskuun hoituksen tuopi tullessaan. Mitä täällä nykyisin etelämiestä kohdellaan? 10 vuotta sittenhän tänne muuamies etelästä muutti, mutta kun naama ei miellyttänyt paikallisia, niin hänet tapettiin. Joo, no se on ollut silloin vanhoina hyvinä aikoina. Kyllä täällä niin suhtautumistapa on täysin muuttunut niistä ajoista. Jo yksinkertaisesti siitä syystä, että täällä on ihmiset oppimassa siihen, että emme me täällä yksin pärjää, että kyllä täällä pitää käydä muualtakin väkeä paikalla. Sinne missä hukan ulvonta niin surullisna soi. Kuivalihamarkkinoiden ajaksi Savukosken väkiluku tuplaantuu, kun tuon Lapin mustan herkun ystävät saapuvat tähän 1750 asukkaan syrjäiseen kuntaan. Kevättuulessa kuivattu poronliha on arvoherkkua, kilohinta 250 markkaa, joten markkinat tuovat Savukoskelle paitsi mainetta myös rahaa. Tuossa suolasta. Meillä on täällä joku näytelmä, niin seinät kuulostaa. Ei ole ihme, että menee keskiolukasta 54 litraa per henkilö vuodessa. Joo, se on tullut, kato, me ollaan oltu aina vähän eessä muista, että sehän on tullut nyt etelässäkin juppi juomaksi tämä keskiolut. Meillä on juppi se, joka juo aamulla. Mutta miten Pelkosenniemeläiset nyt ohitse pääsivät? Siellä juodaan nykyisin enemmän kuin täällä. Siellä on nyt tämä pyhä tunturi vaikuttaa niin paljon. Etelän miehet juovat siellä olla. Yrittääkö täällä tätä vanhaa sijaa saada takaisin sitten? No joo, meillä on ensi kesänä Keskikalja karnevaalit, niin siellähän me taas korjataan tätä tilannetta. Ja saadaan lisää juojia tuolta muualtakin. Lappalaiset ovat vähän ketkun maineessa ja sehän ei ole ihan perätöntä, että jos ajatellaan vaikka tätä, että miten tämä sähkölinja Tulppioon vedettiin, niin sehän on esimerkki siitä. Sähkölinja veto Tulppioon. No se nyt oli pitkä prosessi ja se oli hyvin tarpeellinen se sähkölinjan veto sinne Tulppioon, mutta me saimme kaikki osapuolet kiinnostumaan tästä asiasta ja kun asiaan tuli riittävä kiinnostus, niin silloin löytyi myöskin rahoittajat ja kyllä se nyt on osoittautunut ainakin Susipulliaiselle, jolla on puistossa, Värjön luonnonpuistossa tutkimusasema, niin heillähän se oli erittäin merkittävä, että he saivat sinne sähköä. Mutta eikö se linja käytännössä hoidettu niin, että ensin te pöllitte tolpat ja sitten ilmoititte valtiolle, että olette valmiit tulemaan vastaan linjan rakentamisessa tolppien muodossa, jos valtio hoitaa loput? No tietysti joitakin tämmöisiä pikkujuttuja siinä oli, mutta siitä huolimatta niin kyllä tämä tarpeellinen tämä linja oli. Jos et ole ikinä hyvällä kiikarilla katsonut, niin nyt saat ilman katsoa. Katoppa tuosta. Ei maksa mitään vai? Ei, katsominen ei maksa. No. Mikä Lappissa viehättää? No en tiedä, tää kaikki. Mikä täällä on? Sä tiedät, kun sä katselet ympärille, kuulet tuolla. Kaikki se on. Kato, se on jotakin semmoista, mitä ei niinku... Mitä siellä Ravan ja Kuran keskellä perhana liikkeessä etelässä, niin se on aina tulee paha mieli, kun Oulusta lähdet alaspäin ajamaan, niin siellä alkaa Rapa lentämään. Niin täällä on hieno. Siinä on jotakin semmoista. Ja kesällä tietenkin. Tää Lappi on Lappi, ei se voi. Se on hieno. Kiva ihmisiä.
On joo, todella mukava. Ja ostavatkin vielä. Tässä on kauppaakin. Lappi ei mikään köyhä maakunta, täällä raha liikkuu. Ei. Savukosken kunnan tuloista lähes puolet koostuu valtionavuista. Ylipäätänsä Lapissa pyörivästä rahasta jokaista kympistä on 8 markkaa etelästä tullutta. Elääkö Savukoski etelän siivellä? No ei voi sanoa niin, että se eläisi etelän siivellä. Päinvastoin me lähetämme kyllä vastavuoroisesti myöskin täältä tuotteidemme kautta rahaa. Eli esimerkiksi porojalosteiden kautta. Mutta jos ajatellaan vaikka poroa, niin se merkitys kansantaloudelle, sehän on paljon pienempi kuin hirven. No toki se sitä kansantaloudelle on, mutta meillähän sillä tietysti on erittäin suuri merkitys. Maamiesten tunnain koti on vieläkin tavakkaan. Laidistaapiin hurjaa pailakkaan. Siellä eilispäivän saamelaisen noita loppu soi. Sinne myötätuuli härkä tokan kellon äänen toi. Sompioon, lokka jäi, toiset lähti evakkoon. Onko Suomi jaettu A- ja B-luokan kansalaisia siinä mielessä, että lappalaisilla on paljon sellaisia oikeuksia, joita etelän ihmisillä ei ole? Mitä tulee esimerkiksi kalastukseen, marjastukseen ja metsästykseen? No kyllä, tietysti näin voi sanoa, mutta eihän meilläkään ole kansallisoopperaa täällä, että nämä niin tasottuu nämä asiat tällä tavalla. Että joitakin oikeuksia meillä toki on, jotka nimenomaan pitää meillä edelleenkin olla ja säilyä. Sinne missä karhu katsoo kaltioon, kirjaa parannaton. Karhun kevätjahti alkaa viimeistä kertaa vapulta, sillä uusi metsästyslaki kieltää tämän 1000-vuotisen perinteen. Metsästäjien mielestä kielto on hätävarjelun liioittelua ja johtaa vain salapyynnin yleistymiseen. Häipy hämärään jo juupoi. Minä en tiedä sitä salametsästystä, nyt se ei halua kärjistää tämmöisen. Se on aika pientä. Nykyisiä valvonta on kuitenkin suhteellisen tehokasta. Mä oon aina sanonut, että meillä suojellaan paremmin karhut kuin ihmiset. Ennen kuin oli vappuaatokki, niin nehän oli suuret kansanjuhlat ja vähän semmoiset lähinäjuhlat joka paikassa. Niin poliisithan oli karhuja turvaamassa erämaassa. Yhtään poliisia ei löytynyt kylistä. Ei uskaltaneet tulla kylille. Ei, kun ne turvasivat karhua paremmin kuin viattomia ohikulkijoita. Sinä yönä kerrotaan, kuori ahma akan vaarassa, eikä esivallan koulu häntä saada tavoittaa, joka tuiskun kiinni saanut on ja sillä ratsastaa. Olavi, paha unta näki riistapoliisi. Savukoskella on työttömyysprosentti 30 kieppää. Näkyykö työttömyys täällä mitenkään? Kyllähän se näkyy. Kyllä se on ikävää, että nuoret miehet ovat ihan toimettomia. Mä muistan 70-luvun alussa, kun oli työttömyys, niin miehet pantiin nuoret miehet metsää raivaa. Nyt ne istuu baarissa päivät pitkät, ei se ole sekään kyllä kiva. Olisiko parempi panna metsää raivaamaan? No aivan varmasti. Tietysti ne ainakin, että jotain on tehty sen rahaa eteen. Vaikka ne on laskenut, ei siitä niin kovaa hyötyä ole. Toisaalta täällähän on kuitenkin parempi olla työttömänä kuin kaupungissa, koska voi kalastaa, salametsästää, lakkoja poimia. Niin salametsästä. Lahdessa tuli poliisit, niin ne käski laskea tulipuolassa. Minä en laskenut, niin 2 tuntia tasan kului. Nyt tuli toinen poliisiauto ja ne sanoi, että onko sulla tulee rakennelma teknisen viraston lupa. Ne vei poliisiautoon ja ne kirjoitti sakkoja. Sitten ne sanoikin vielä, että jos he repii tässä sakkolapun laskelmassa lipuolassa. No, että jos mä maksan sen sakon, niin saanko mä pitää sen lipun? Niin sanoi, että joo, et saa. Mutta jos saa teknisen virastosta luvan tuolle rakennelmalle, niin sitten saat pitää. Ja mä sanoin, no saanko me? No sitten et varmasti. Sitten mä menin sinne teknisen virastoon illalle ja ne sanoi, kerron siellä tämä asia. Ja sanoi, ei mitään kuin pian lippusalossa vaan. Savukoski sijaitsee Euroopan reunalla. Yhteistä rajaa Venäjän kanssa on 65 kilometriä. Ryöstö- ja kostoretkiä on tehty puolin ja toisin jo vuosisatojen ajan. Viimeksi sotien yhteydessä Savukoski poltettiin mennen tullen. Tämähän tuhottiin 99% Savukoski. Ja sitä taustaa vasten
katsottuna asioita, niin meillähän oli aika vaikeita partisanikausia täällä sillä tavalla, että partisanit kävi tuhoamassa kyliä, Kuosku ja Seitäjärvi muun muassa ja Lokka. Ja näistä on sitten jäänyt tietysti ihmisille, sen ajan ihmisille, niin aika vaikeita henkistä olotilaa, että se on niin kuin naapurin suhtautuminenkin on hyvin paljon vielä kiinni siitä, että kun vanha väki vielä muistaa ne huonot ajat. Tämä raja on aina ollut vähän rauhaton. Tämä raja on ollut aina rauhaton. Aina rauhaton se on ollut kaikessa suhteessa. Ja kanssakäymistään tässä on ollut ennen sotia niin tuonne itärajan suuntaan, niin sieltä on tosiasiassa tullut leipäkin tänne yhdessä vaiheessa Kantalahden suuntaan. Nyt kun kylmä sota on ohitse, niin avautuuko uusia mahdollisuuksia? No, kyllä me uskomme siihen, että pitkällä aikavälillä niin niitä avautuu. Ja kun ajatellaan tämän kokoista kuntaa kuin Savukoskiakin, niin me uskomme siihen, että meillä on paremmat mahdollisuudet, mikäli siellä olot vakiintuu, kuin se, että yleensä muualle Suomeen. Siis minä uskon siihen, että meidän tulevaisuus on siltä puolella lähtee liikkeelle. Häipyy hämärään jo juuvoi vie kakkatunturi. Siellä lyksin keula korpi kuusen tyvettön käsi Kolsallaan. Höysinkiin ajaa tokkaa Kuosku pitkä partaisiin. Tehoja on tällä hetkellä noin 170. Riittävästi. Riittävästi. Ja paljon se painaa? Kelekka painaa 204 kiloa. Eli lähes kiloa kohti yksi hevosvoima. Siihen olisi pyrittävä. Paljonko on huippunopeus? Tällä ei ole niin kuin vapaalla matkalla mitattu huippunopeutta, vaan tälle 28 metrille on mitattu tutkanopeus 164 kilometriä tunnissa. No viimeinen tapaus oli tuolla Länsikairassa. Nyt siellähän ajettiin Sulaan aivan saunareissulla ja siinähän meni monta henkiä taikka 2 siinä hukkui ja loput pelastui kyllä. Sitten on kelkkareiteillä kerran vuodessa, niin kyllä sieltä haetaan sitten joko pelastusvälineillä, helikopterilla tai muilla välineillä, jotka ovat ajanut puuhun, että näitä sattuu tämmöisiä. Sinne missä hukan ulvonta niin surullisna soi, sinne vanha pororosvo tokan rajan takaa toi. Kaikkien aikojen tunnetuin savukoskelainen lienee vuonna 1938 Viinaan kuollut porokeisari ja porovarkaiden kauhu Aleksander Hihnavaara eli Mosku, josta edelleenkin kiistellään, oliko sankari vaiko rosvo. Sankari ja Mosku. Miksi niin? Miksi niin? No sehän on pidän Suomen porosta huolta, hyvää huolta. Se on minun äiti Eno. Äitin Eno, joo. Elikkä minun mummi veli. No mitä äitisi on kertonut Moskusta? Ei se äiti ole sitä paljon kertonut. Mutta yksi äitin tätihän se kyllä Ruukasaari kertoo Moskustakin. Onko Moskusta tullut tää vähän sellainen niin kuin nuorison idoli nyt? Ei, minusta se on vähän kärjistetty. Ei se tänä päivänä tietenkään ole. Eihän se sillä lailla ole siihen aikaan ollut mikään rahallisesti porokaan niin arvokas siihen Moskun aikaan. Ei siinä varmaan mitään taloudellista hyötyä ole. No mainetta ainakin tulee. No mainettahan sitä. Kunnia menee, niin maine kasvaa. Erämaa, sillä paimen on kuin kotona, vaikeaa asustaa. Siellä oudon on ja kulkea, ani harva sinne kulkijoista yksin uskaltaa. Rikkautta sieltä ei saanut rauhan tavoittaa, vaan se on